Ei ne vielä kaikki, ei ne ole lähtenyt. Kohtuva, no, ihan kohtuva. Mä peltiä, muuten olisi voinut voittaa. Vielä se. On vielä täällä. Oisko vaan nostanut loppuun, mihin ihan... Eikö se nostanut? Eikö, ei, et se ole siinä. Ai, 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 no, mulla. Ei perse. Ene ole. Reinforcements incoming, bitches! Ai, ne on vaan tulla! Come on, come on. Oi vittu. Let's go, boys. We're coming, bitches! Legendaarista.